Ja satakunta vuotta sitten suunniteltua pohjalaista Jussipaitaa on nyt neulottu myös koirille. Karvakuonot eivät tosin välttämättä kylläkään tiedä, mitä kulttuuriperinnettä he vaalivat. Jussipaitaa tarkka alkuperää ei kukaan tunne, mutta yleisesti pidetään pohjalaisia näytelmää vuonna 1914 lähtölaukauksena tälle neuleelle. Se oli tällöin Harri Jussin rooliasuna menestysnäytelmässä. Ja sitä yhä käytetään? Joo, se on todella suosittu erityisesti Etelä-Pohjanmaalla. Ja nytten Dudsoneitten ja Lauri Tähkän myötä on myös saanut kauheasti suosio nuorison keskuudessa. Jussipaidan sanotaan myös merkitsevän suomalaista rehellisyyttä ja ylivoimaisuutta. Seinäjoen Mailajussit pesäpalloseuran peliasuna se on ollut vuosikymmeniä, mutta koirilla sitä ei ole ennen nähty. No mä itse asiassa kaipasin ihan omalle koiralle tällaista Jussipaitaa ja koettiin katsella vähän mitä markkinoita löytyy ja ei tosiaan ollut saatavissa Jussipaitaa ja siitä se idea sitten jalostui. Nyt ensimmäinen 1000 Jussipaidan erä koirille on jo myyty loppuun sekä Suomeen että Ruotsiin ja lisää on tilattu, mutta mahtavatkohan koirat tietää mitä kulttuuria levittävät? No sitä mä en tosiaan uskalla luvata, että he tietäisi ihan tarkalleen mikä Jussipaidan symboliikka on, mutta kovasti tykkäävät koirat paidasta muuten. Punainen tulee ihan siitä, että se kuvastaa peltojen tärkeyttä isännän verissä. Näin hieno symboliikka. Ja harmaalle ei käsittääkseni ole omaa symboliikkaansa. No vinoneliöt siinä paidassa, ne puolestaan kuvastaa latoja.